Karhut, Sakari Kamppila, Turun avantouimarit Sirpa Kivekäs, Tampereen talviuimarit Minttu Lihtamo. Siinä hienoa vetoa. Oikein olan takaa sunnuntai-aamun kunniaksi. Siinä Janne tulkit unohtuu. Satsat saat, polkat, jaivit. Jivet ja sampat. Nyt uidaan. Rata 1 vaihtaa siinä ensimmäisenä, mutta hyvässä peesissä siellä radalla 3. Isketään ensin käsi tuohon numeroon ja sitten vasta seuraava lähtee. Näin viestiä viedään ja kannustusta, kannustusta, kannustusta. Hyvä, hyvä, hyvä. Jarno Linnalahti lähti viemään Joensuun jääkarhujen radalla 3. osuutta, mutta hyvin tulee siellä radalla 3. Katsokaa mikä piri, katsokaa mikä veto. Lähtee radalla 1 ankkuriosuuteen Pentti Parviainen, mutta siinä heti kannoilla kirissä rata 3 Markku Pöyhälä. Majalaki antoi Markulle uini ja katsokaa nyt tällät hetket, kannustakaa, onko rata 1 vai Markku vahvempi. Markku siellä, Markku taisi ja olikin. Ykkösen aplodia, se oli Tampere talviuimarien heiniä se. Mutta hieno suoritus siinä myös.